Hei, minun nimi on Wukison ja mun lempinimi on Max. Olen kotoisin Vietnamista, mutta asun nyt STEP-koulutuksesta Kaustisella Suomessa. Mun harrastuksia ovat soittaa pianoa, kuvata videota ja kokea uusia asioita. Olen soittanut pianoa silloin tällöin 1-4 vuoden ajan. Koska olen pitkään hävennyt maailman kokemista, haluan kokeilla siitä nuoruudessani. Minä teen tämän motivaatiovideo ilmaistakseni kiinnostustani hakea lukioon ja sitten opiskella Suomessa. On monia erityisiä vietnamilaisia tapoja, perinteitä ja ruokia, joita haluan todella mainostaa ulkomaisille. Uskon, että koulu, jossa on monta kansainvälisiä ja kotimaisia opiskelijoita, voin oppia lisää monista muista kulttuureista. Lisäksi voin vihdoin todeta intohimoni tutkia siellä täällä. Kun olin toinen luokalla, minulla oli mahdollisuus osallistua 1 kuukauden kesäleirille, joka pidettiin Filippiineillä. Elintäisin uuden elämän ilman vanhempia, ilman apua, ja se oli ensimmäinen kerta, kun opiskelin ulkomailla. Vaikka ongelmia oli silloin tällöin, pystyin ratkaisemaan ne itse. Sitten sain toisen mahdollisuuden kilpailla matematiikassa opiskelijoiden kanssa ympäri maailmaa Australiassa. Se oli minulle merkittävä kilpailu. Olen käynyt läpi monia kansainvälisiä kilpailuja englannin, matematiikan ja niin edelleen. Ja ne kaikki olivat minulle tärkeitä. Sen lisäksi, että olin luokkavalvojana 9 vuotta ja koululaisten neuvostossa 5 vuotta. Olen myös saanut stipendejä kouluista ympäri maailmaa. Jopa täyden stipendin minun ollessani kotimaassani. Aina kun tunnen oloni masentuneeksi asuessani Suomessa, muistutan itseni siitä, mikä täällä on elämisen avoista. Tällä tavalla voin työntää itseni opiskelemaan kovemmin joka päivä, saavutakseni koko suuren unelmani lähitulevaisuudessa. Vietnamissa kehitin kouluopintojen lisäksi myös pieniä yhteisöllisiä projekteja. Yksi niistä oli Nuem-projekti. Opin järjestämään hyvän tekeväisyystoimintaa ryhmissä ja pystyin auttamaan useita perheitä vaikeissa olosuhteissa. Sen lisäksi, että olen onnistunut osallistumaan COVID-19-epidemian torjuntaan maassani tuolloin. Vietnamissa opiskelijat ovat kuitenkin aina kovassa stressissä. Siksi he hävelevät aina suurista maista, kuten Amerikasta tai Australiasta. Tietääkseni Suomessa on yksi maailman parhaista koulutusjärjestelmistä. Paitsi että loidaan kauniita metsiä, ihmisystävällisyyttä ja turvallisuutta. Se on todella paikka minulle, joten en voi katua minulle sopivampaa valintaa kuin tämä mahdollisuus. Olen kuitenkin monipuolinen opiskelija, joten toivottavasti minulla on lähitulevaisuudessa mahdollisuus tulla suomalaiseksi opiskelijaksi. Olen Max, 16-vuotias opiskelija, joka elää aina itsenäisesti, positiivisesti ja nauttii suomalaisesta kulttuurista. Olen aina valmis tilaisuuteen. Tämä on videon loppu. Nähdään ensi kerralla.